Tervetuloa uuden videon pariin. Me ollaan Real Talk Cast. Ja tänään meillä on aiheena, millaista some oli oikeasti 10 vuotta sitten. Kyllä, ja jos teitä kiinnostaa vastaavanlainen sisältö, niin muistakaa tilaa meidän kanavaa ja myös kertoa kommenteissa, jos teille tulee jotain aiheideoita, mistä me voitaisiin puhua. Ja jos just sä haluaisit tulla meille vieraaksi, niin sä voit pistää meille TikTokissa tai Instagramissa DM-viestiä. Eli tässä on meidän TikTok ja Instagram, kannattaa käydä seuraa ja katsomaan. Ja eikä me mennä sitten suoraan vaan videopariin. Mennään siihen videopariin. Mentiin. Millaista oli oikein sillä 10 vuotta sitten, 2016 nyt, niin millaista oikeasti oli? Oliko maailma ennen parempi tai onko nyt nykymaailma paljon parempi kuin ennen? Et miten se raja menee? No jos me puhutaan somesta, niin mun mielestä kaikki oli ennen paljon paremmin. Tää some on pilannut niin monta asiaa. Oikeesti siis, jos sä katsot vaikka nykyään lapsiakin, niin ne on noissa laitteissa ja kaikkea. Niin se on tosi surullista. Ja no mun mielestä silloin 2016, kun puhelimetkin oli uusi juttu, silloin ei ollut TikTokia, oli YouTube ja kaikki tollaset. Niin mun mielestä se oli itse asiassa paras aika kaikilla tällaisella. Esimerkiksi Suomi YouTubeen, niin se prime-aika on 2016. Jep, kaikki ne Mine-videot pyöri lakkoon, Ronnie Back. Se oli oikein sille aitoa kontsaa. Nykyään pyörii jotain Breirotia, mitä vaan sattuu ja jokaisella on nykyään netti, jokaisella pyörii, sillä se ei oo, jos mun pitäisi kuvailla, niin se ei oo yhtään sille autenttista. Se on oikeasti muuttunut niin paljon, se kenttä, Suomen kenttä on muuttunut niin paljon. Joo. Se on enemmän, nykyään se on ollut, pääpaino ei ollut siinä mainostuksesta ja rahat ja siis some oli sille luotu enimmäkseen, että sä jaat maailmalle, mitä sille, millaista on nyt esimerkiksi, jos mä oon Somaliassa tai jos on Suomessa, millaista se on oikeasti. Mutta nykyään kaikki on rahallistettu. Kaikki on niinku, tiiäks, bisneksen vuoksi. Se motiivi yleensä on se takana, että jos tulee sponsori, joku Temu, että hei Temu, haluatko tehdä tää? Ja sit jengi vaan ottaa sen. Että se ajatuskulku on oikeasti muuttunut. Mut tuntuu, että oikeasti siis monet tubettajatkin ja kaikki tällaiset, jotka ennen oikeasti teki kaikkia videoita omalla sydämellä, ne teki sen takia, koska ne tykkäsi tehdä. Niin nykyään ne tekee sen takia, että ne tekee mainosyhteistyötä ja noita, että niillä on suunnilleen jokaisessa videossa aina joku sponsori ja muu, että ne tekee pelkästään rahaa. Ja esim. Mä muistan yhden hyvän TikTok-ajankin, suomalaisen TikTok-ajan, niin sen vanhat videot, kaikki sketsit, ne oli aivan mahtavia, mutta nykyään jokaisessa videossa se mainostaa jotain. Ja se on tosi surullista sinänsä. Joo, ilmiö huomaa surullisia oikeasti paljon. Ja moni ihminen on nähnyt se, mutta sille ei maha mitään, että se on surullinen vaan todellisuus. Asia on vaan tolleen myös, maailma on vaan mennyt sitä kohti, että kaikki pitää rahallisesti, kaikki pitää saada. Että jos esim. Mä käytän mun videossa sähköpotkulautaa tai pyörää, ja kaikki bisnekset on, hei, tää tyyppi käyttää pyörää. Et miten me saataisiin tää tyypin pyörä näkymään? Silleen se on business-näkökulma aina edellä sitä autenttisuutta. Tietysti on timanttisia tubettajia tai timanttisia sisältöitä, jotka on harvoin, jotka oikeasti silleen, moraalikompassi. Oikeasti, että hei, Temu nyt otti, en mä ota, mulla on omat moraalit, mulla on omat sille arvot. Mua välittää paljon enemmän katsojat ja mitä ne ajattelee. Myös se, että mun arvot rajoittaa, mitä mä otan. Et mä en vaan ota mitään vaan roskaa. Jos mä otan esim. Temusta, jos mä otan, tai Shaneista, jos mä otan sponsori, niin mitä sun arvot sanoo? Sanoiko se sille, että joo, tää on hyvä juttu tai huono juttu, tai meneekö se sen mukaan, että joo, tässä on 1000 euroa, että pakko ottaa. Niinpä, rahaa edellä. Niin se on oikeasti vaihtunut niin paljon. Just näin, kyllä. Muistatko miten lapsena aina kommunikointi, ulos pyytäminen, kaikki oli ihan erilaista. Et ennen me mentiin koputtaa aina muiden oville, että pääseekö ne ulos. Ja me saatettiin kävellä oikeasti tosi pitkiä matkoja jonnekin, kun me haluttiin mennä läkeä jotain kaveria ja hakea se. Ja me ei edes tiedetty, että tuleeko se ole se ja tuleeko kukaan avaa ovea. Mutta me mentiin ne pitkät matkat sen kotiovelle, koputettiin. Ja sieltä tuli sit kaveri tai ei tullut tai mitä vaan. Ja esim. Vanhemmat saattoi parvekkeja tulta syömään lapset ja tällä, kun leikittiin pihalla. Että aika oli tollaista. Nykyään lapset, niillä on kaikki nämä WhatsAppit ja niillä on yleisesti puhelimet, niin ne vaan pistää viestejä. Ja muutenkin jotenkin, kun lapset menee ulos, oletetusti, niin niillä on puhelin aina mukana.
Ja ne saattaa mennä pihallekin katsoa puhelinta. Ja toi on tosi surullista oikeesti. Et jos mietitään sitä, että oliko maailma parempi ennen, niin tässä asiassa 100%. Joo, ja siinä tiiäks, moderni asiat, teknologia, edistykset, ne on hyviä juttuja. Mutta siinä se menee raja, missä on enemmän tiiäks, karhupalvelus, että enemmän haittaa kuin hyötyä. Et se on mennyt siihen päin, miten mä ainakin koen sen asian. Että hyvin luultavasti lapsi käyttää hyväkseen se kännykkä sen sijaan, tai sillä käyttää silleen, että se kännykkä kontrolloi häntä sen sijaan, että se kontrolloi sitä kännykkää. Mun pointti on se, että esim. No TikTok, ei se ole sinänsä paha juttu, jos sä mietit. Mutta se on vaan miten sä suhtaudut ja miten sä käytät. Se on niin vaikea rahoittaa, etenkin lapsena. Se on oikeasti vaarallinen alusta, jonka takia moni vanhempi on silleen kieltänyt kokonaan lapselta. Ja se Australian somekielto ja kaikkea, jonka takia. Joten kyllä mä ymmärtäisin, miksi kaikki vanhukset sanoo, että joo. Eikö toi perhe Australiassa? Muistaaksä? Joo, muistan. Joo. Niin kyllä. Sä oot ihan oikees, joo. Mutta mä ymmärrän tasan tarkalleen, missä se tulee, koska lapsena sulla otetaan kännykkä, sitä on, miksi mulla otetaan kännykkä, että tässä mä pystyn puhumaan ja tälleen, mutta siinä on se viisaus sen takana. Että tosi harva nuori käyttää oikeasti hyväkseen kännykkä sen sijaan, että se kännykkä käyttää sitä hyväkseen. Kyllä, toi on tosi hyvin sanottu. Ja myös, tiiäks, noi ajat, no me ollaan Gen Z, me olemme molemmat tietysti, mutta nykyään Gen Alpha, eikö se ole 01, 012 eteenpäin? Todennäköisesti. Ja jotain sellaista luokkaa. Kyllä ne on pari vuotta meitä nuorempia, mutta silti sä huomaat sen ison eron. Että se aikakausi, se muutos on niin radikaali jopa. Että nykyään no 08, sä pyöt 08 ja 012, toinen katsoo Brainrottia esim, toinen vaan ihmettelee siis, mitä ihmeet sä katot. Et se on ihan eri aikakautta. Ja muista, kun kaikilla pyörii jotain Geometry Dash offline-pelejä, jengi pummi nettiin, ja sit, tiiäks mä muistan jotain käytäviltä, jos ei ollut nettiä, kenelläkään ei ollut nettiä. Se oli edes tuurikas, jos sulla on netti. Ja mitä tehtiin, oli silleen saatavilla olevia nettiä, jolta yritettiin silleen väkisin saada jollekin salasanoa tai jotain. Mut noi ajat oikeesti oli parasta, koska eniten muistoi. Kyllä. Koska nykyään jos sä mietit, itekin mä syyllistyn tähän, kun mä oon kännykällä, kun mä katon jotain, sä et muista ne asiat. Sä et oo sanomassa, mä muistan tää, kun mä katoin, se oli hyvä muisto, ei oo sellaista tilannetta. Ei missään nimessä. Mut noi tilanteet, missä ilman sä oot kännykkää, luo ne timanttiset muistot. Kyllä, just näin. Ja kun sä oot puhelimella, niin nykyään puhelimessa on suunnilleen kaikki, mitä sä haluat tehdä. Mut loppuviimein, kun sulla tuntuu aivoissa, että sä oot tehnyt nyt niin paljon asioita, niin sit sä alatkin miettiä asioita. Sä oot maannut 10 tuntia sun sängyssä, sä et oo tehnyt mitään. Sä et oo tehnyt yhtäkäs mitään, sä oot selannut tätä TikTokia tai tollaista. Jep. Se tuntuu, että sä oot tehnyt paljon asioita. Jep. Sä oot, niin, tolleen just. Jep, se on vaarallinen peli oikeesti. Niin on kyllä. Some yleisestikin ja puhelimet ja kaikki, niin ne myös tuo ongelmia ihmissuhteisiin, sosiaalisoitumiseen, dialogiin ja kaikkeen. Eli just siitä, että kun sä sanoit, että kun lapsetkin esimerkiksi pelas Geometry Dashia porukassa, niin onko semmoista enää samalla tavalla, että tuommoista, että ollaan yhdessä tai että mennään pihan leikkimään, niin nykyään se on paljon hankalemman näköistä ja tuntuu vaikeammalta tutustua uusiin ihmisiin. Ja ihmiset muutenkin, kun ne on puhelimissa ja kaikista tolleen. Toi on oikeasti hyvä pointti. Et joku tutkimus, joka tehtiin koronan jälkeen tai korona-aikana, se oli tietysti jengi eristäytyi, oli karanteeni, ja silloin TikTok alkoi boomaa. Et TikTok, muistaakseni, se oli alun perin musical. Et se oli joku sellainen dancing app ja tälleen. Ja se oli yleensä sukupuolittautunut, että se on tytöillä tai naispuolisilla. Mutta sitten kun sit muuttui TikTok, niin sitten se alkoi boomaa. 2020 oli niinku, ja siitä eteenpäin oli paras aika sosiaalisen medialla siinä mielessä, että jengi oli eristäytyneet, ei ollut mitään muuta tekemistä, niin mitä jengi tekee. Ja myös sen vaikutukset vieläkin näkyy, jos oikeasti katsot. Joku tutkimus, nyt mä en voi tarkkaan sanoa, mutta sillä oli iso vaikutus yleisesti ihmisten eristäytymiseen. Et esim. Sitä ennen
moni ihminen ei samalla tavalla ollut vaan kännykällä doomscrollannut ja eteenpäin. Oli silleen, sä näet jonkun tyypin, niin sulla tulee joku mieleen ajatus, sä haluat tutustua, mutta nykyään sä menet vaan ohi. Kuka toi oli edes? Jatka matkaa vaan. Joo. Et se kontentti on oikeasti muuttunut. Et isoin vaara juttu on se, että se muuttuu lyhyeksi formaatiksi. Et ihmisten keskittymiskyky on olemassa olematon. Mä muistan meni kirjastoon, siinä lukee jossakin, että sä oot varmaan nähnyt, että keskittymiskyky on tulevaisuuden taito. Että tuolla noin simppeli juttu on tulevaisuuden taito, kun tällaista kontenttia koko ajan pyörii ja ihmiset sillä mädännyttää niiden aivot. Niin. Et se on niinku dystopia, jos miettii oikeasti. Myös se on iso ongelma, kun lapset kasvaa ja kaikki tämänhetkiset vauvat ja lapset, niin ne elää maailmassa, missä kaikki on kännyköillä. Ja lapset, vaikka kun ne istuu bussissa, kun mä olin lapsi ja mä olin bussissa, niin kaikki ihmiset katsoi ikkunasta ulos, ehkä jutteli toisille sellaista, mutta nykyään kaikki on tälleen. Tiedätkö puhelin? Niin mietin nyt oikeasti, siis mulla on itsellä semmoinen käytäntö, että jos mä näen, että joku lapsi vaikka tulee bussissa mun lähelle, tai missä vaan, julkisella paikalla, missä vaan, niin mä pistän puhelimen heti pois. Mä en halua oikeasti, että nämä lapset kasvaa ajatellen, että kaikki ei kuulu olla puhelimella. Ja tuolla tavalla. Se on tosi surullista, että asiat on näin. Toi on oikeasti kaunis käytöstapa. Sinänsä se on niin ajattelevasti susta oikeasti. Mä en ikinä mieti tolleen oikeasti. Mä tiedostan sen, mutta miten sä käyttäydyt silleen muiden puolesta, toi jotain, mitä mun ottaa itse malliin. Joo. Toi on oikeasti, tiiäks, uploadit sulle. Joo, kiitos paljon. Mut mä oon huomannut ton ilmiön aika paljon, monikin on huomannut, mut sit tuli vaan normi. Niinku samalla tavalla, jos mä nyt näen jonkun mammun kävelemässä kadulla, sanotaan, niin en mä ala ihmettele, mitä sä teet täällä, miksi et mene takas, se on vaan normi. Niin sit vaan tuli, tiiäks, ajan saatus vaan normi, niin ketään ei sillä välitä. Mut ihmisten aivo vaati sitä tylsyyttä. Et se unohtuu monelta, että jos sä oot bussissa tälleen istumassa, niin et sä pystyt olla epämukava tunne. Et sulla on epämukava tunne, se on terveellistä. Kyllä. Monella unohtuu, se on pakko silleen, automaationa tulee turvautua ja pitää katsoa vähän tälleen. Että se on oikeasti terveellistä, sä katsot ikkunasta, ihmettelet tälleen, sulla ei ole silleen, aivot ei prosessoi mitään välttämättä. Eikä ne ole koko ajan stimuloituneet, mutta että ne saa sille toisen lepääminen, mitä meinataan. Että moni luulee, että lepääminen on silleen, että mä nukun vaan ja mä vaan silleen, tiiäks, toi on niinku aktiivista lepäämistä. Et mä en tiedä, jos sä ymmärrät, mutta mitä mä haen on, että se on terveellistä olla tylsää. Kyllä mä ymmärrän, joo. Siis me ollaan joskus puhuttukin siitä vähän, että dopamiinista ja kaikesta muusta. Että ihmiset on just huonoit olemaan tylsistyneitä. Että heti turvaudutaan puhelimiin öisinkin, kun menen nukkumaan, mihin mäkin itse asiassa syyllistyn. Että kun mä menen nukkumaan ja mä koitan sit nukkua, niin sit tulee heti, että ei vitsi, nyt täytyy taas avaa puhelin ja katsoa asioita. Että se puhelin on joka paikassa. Se on sulle varmaan tärkeämpi kuin mikään muu sun elämässä. Monelle voi olla. Että sä oikeasti käytät sitä kaikkea nykyään. Ja sellaista vaan on. Ja hei, yleisesti kiitos muuten siitä jutusta. Se on jo, että mulla yleisesti, niin mä en tiedä, se ei ole enää asia, mitä mä ajattelen, vaan se tulee luonteelta. Mä oon jossain kohtaa vaan tehnyt sitä, koska mä en just halua, että lapset elää ja kasvaa tämmöisessä maailmassa, koska mä en itse kasvanut silleen. Ja se on hyvä juttu. Mä muistan tilanteen, kun mä näin bussissa, että siinä oli vanhemmat, niillä oli rattaisvauva, tai siis semmoinen taapero, pieni lapsi, niin ne molemmat aikuiset oli kännyköillä, ne ei yhtään huomioinut sitä lasta, ja se lapsi just koitti katsoa ikkunasta varmaan ulos tai jotain, varmaan osoitti jotain, että mitä toi on tai mikä tuolla on. Ja koitti puhua niillä vanhemmilla, mutta ne vanhemmat ei ottanut mitään kontaktia ja tolleen. Ne taisi laittaa jopa puhelimen senkin eteen, että katsoo nyt jotain koko melania tai tollasta. Ja se oli niin surullista katsottavaa, että mä en tiedä mihin tämä maailma on menossa, mutta ei ainakaan hyvä suuntaan, jos tätä ajattelee. Jep, toi on oikeasti, siis mä oon 100% samaa mieltä, että Kela jollekin 2-3, edes sanotaan 1-vuotiaalta tai 2-vuotiaalta annetaan jo kännykkä kouraa. Ja se on sama kuin
se on niinku verrattavissa, että sä annat aseen, no ei kiinalaisessa aseen, mutta sä hifaat mitä meinaan, aseen käteen, koska se lapsi ei tiedä. Tää on niinku vaarallinen ase tää kännykkä, mikä tässä on. Että joko se kontrolloi sut tai ei. Ja tiedostamatkin alitajuisesti, että esim. Sanotaan mitä vaan kontenttia mä katon, että se vaikuttaa muhun. Että joko sä tykkäät siitä tai ei, se tulee vaikuttaa sun. Jos sä katsot hyviä videoita, jotka oikeasti hyödyntää sut, se vaikuttaa sun. Jos sä katsot sellaisia videoita, mitkä ei hyödynnä sut, eikä lisää sun elämän välttämättä paljon, sä näet ne vaikutukset. Mitä vaan sä katsot, se on aina tolleen. Ja kun sä mainitsit Cocomelon, mä en tiedä, jos sä oot kuullut, mutta siitä on tehty tutkimus. Siitä on tehty tutkimus, että se on pahin juttu, mitä sä voit antaa taaperolle tai kasvaa lapselle. Että se on psykologisesti tutkittu, että se on se silleen kokonaan kukka sun taaperon tai mikä onkaan aivot. Et silleen niinku brain rot, mutta se on samalla tavalla, koska mä selitän tämän nopeasti, mutta silleen ne autot liikkuu. Sä näet koko meillä kaikki autot liikkuu, ihan silleen kontrastit värit käynnissä, silleen koko ajan on stimuloitunut, ei ole, ja nopea kattei. Että ei ole paikallaan, mietitään, on joku juoni, koko ajan kattei. Sitten se rhythm, että the bus go da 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 da. Se on niin, tiedätkö niin evil, jos sä mietit. Ja sitä on oikeasti tutkittu, onko se pari vuotta sitten, jos mä en ole väärästä jotain. Ja sitten kun sä oikeasti syvennyt siihen asiaan, ne tekijät, ne oli jotain demoneja. Ei, mä en ole kuullutkaan tästä asiasta mun mielestä, mutta toi on ihan hullu oikeasti. Joo. Ja en ihmettele. Joo. Joo, siis nämä nykylapsetkin saattaa just, kun mä olin lapsi, niin mä katsoin piirrettyjä ja kaikkea, mitä tuli sitä pikkukakkosesta ja mistä vaan, niin mä katsoin sellaisia, mutta nykyään sun lapset katsoo YouTubeta, sieltä ne löytää mitä vaan hullua tyhmää. Esim. Jotkut voi oikeasti lapset selaa YouTubeen shortteja, silleen TV-stäkin. Että se on se niiden piirretty, mikä mulla oli taas, jos piirretty. Toi on niin surullista, että jos mulla olisi lapsia, niin mä todellakin pistäisin ne katsoa näitä lastenohjelmia, niitä oikeita lastenohjelmia ja tämmöisiä piirrettyjä. Et just mitä sä sanoit, että moni on huomannut sen, kun sait tietää tämän tutkimuksen, että se tuli ulos. Moni on automaattisesti vaihtanut normiin piirrettyihin. Et moni ei silleen suhtaudu, mitä katsoo samalla tavalla kuin mitä syö. Koska sä oot loppujen lopuksi mitä sä syöt. Et jos mä nyt alan syödä kevu kaikkea bulkkaan, sä huomaat sen eron, sä huomaat, tiiäksä, sä tunnet kaiken. Mut samalla tavalla sun aivot, sä et välttämättä tunne, mut alitajuisesti ne oikeesti vaihtaa sut. Et samalla tavalla sun pitää suhtautua, mitä sä katot. Esim. Sanotaan nyt mä katon Ice Speed tai jotain. Niin samalla tavalla pitää suhtautua, että haluuks mä tätä silleen syöttää mun aivoille. Moni ei mieti tolleen. Moni miettii, mä katon vaan viihtyy, ei mua kiinnosta täällä. Mutta sit kun sä alat suhtautua tolla tavalla, sä huomaat ison eron. Kyllä, juurikin näin. Joo. Okei. Miten oli sun mielestä, miten some vaikuttaa mielenterveyteen? Tietysti se vaikuttaa mielenterveyteen aika paljon, mutta mä en tiedä, onko sä huomannut, että moni ihminen valittaa tai sanoo jotain, että some oikeasti pilasi mun mielenterveyden tai mentaliteetin tai joku juttu. Onko sä huomannut mitään sellaista? Joo, todellakin. Ja siis nykyäänhän oikeasti siis, no mä en tiedä miten se on tilastollisesti, että onko se joka toinen vai kuinka paljon, mutta yleisesti kaikilla tai monella on jotain ongelmia, jotain vaikeuksia ja muuta. Niin mä voin sanoa, että tuosta on suurin osa ja iso tekijä on just some. Ja kun somessa on niin monta asiaa, mitkä voi aiheuttaa tätä, esimerkiksi ulkonäköpaineet. Eli just kun sä selaat vaikka esimerkiksi TikTokia ja siellä muiden elämät näyttää niin täydelliseltä, iloiselta. Sä näet siellä jotain rikkaita ihmisiä ajaa unelma-autolla, mitä vaan yleisesti. Niin se voi tuoda sulle just sellaista. Tai jos sä näet, että joku on ihan täydellisen näköinen, niin siisti, tyylikäs kaikkea. Se voi tuoda sulle niin paljon ulkonäköpaineita. Jep. Et siksi esimerkiksi TikTok, sekin on niin vaarallinen, yleisesti sosiaalinen media. Joo. Tos oikeesti toi on sillä, no mitä mä puhuin siitä aikaisemmin, että jos tos kohtaa some on oikeesti, sillä on oikeasti vaikutusvaltaa. Jotain selitit, että joka toinen tai joka kolmas, mutta muutenkin se on aika iso osa, sanotaan joka kolmannes tai joko neljännes.
niin toi on 2 biljoonaa ihmistä. About. Et mieti kaikkien niiden, sillä kyllä nyt kun laittaa oikeasti ne numerot, se on oikeasti paljon. Se on paljon. Et sit kun sä oot nähnyt varmaan ne motivation editse tälleen, kun sanotaan 99% ihmisistä on tällaisia ja 1% on tälleen, niin sä silleen nyt hittaa, että oikeasti Some on silleen tehnyt vaikutuksensa moneen ihmisiin. Jättänyt arvet moneen ihmiseen. Se on niinku digitaalinen warfare, eli sotimis. Silleen, et nykyään sit kun mä enemmän aikaa, jos mulla on joku beefi jotain tai tällään, mä yritän manipuloida sut jollain tavalla tai tällään, se on just tolle, mutta vaan digitaalinen versio. Et se on niin vaarapaikka. Se on niinku, no esim. Propaganda. Et sä huomaa sitä, et sä tunnusta sitä, mutta se on just kohdennettu sillä tavalla, että se saa sut, tiedätkö, aivopestyä. Et se on, silleen mä kuvailisin sen. Mun tulee esim. Mieleen, että tiedätte Marlon, te tiedätte, niin moni ihminen silleen, no tietysti meiminä tälleen, mutta moni ihminen ottaa silleen idolina jopa. Kyllä. On silleen, se kuulostaa läpältä jotain kommenteista tälleen, Marlon Max ja tälleen, mutta sit tuli niinku sen oma juttu. Et se on jotain, mitä kohti nuoret aina silleen menee, yrittää koko ajan saavutella. Joo, ja koittaa tähtää. Koittaa tähtää tällä, joten se on aika vaara, että jos sillä nuorelle ei ole vakaata, tiedätkö, just sellaista mentaliteettia, että sellaiset ulkonäköpaineet ja tällaiset ihmiset on olemassa, kaikki ei ole tälleen, ja some on 99%, todellisuudessa voi olla, että joku kuvaa hienon video, ja sen jälkeen on ihan eri sit, kun videot ja nauhoite loppuu. Et monella ihmisellä, sanotaan joku nuori 12-vuotias, ei se tiedä siitä mitään. Niin jos se on aina ollut siinä ympäristössä, someympäristössä, niin hyvin luultavasti se kantautuu aikuisuuteen asti, ja siinä kohtaa se on vähän liian myöhäistä ja vaikeaa vaihtaa. Kun jos se nyt sanotaan, tollanen nuori nyt kasvaa 30-vuotiaaksi tai 40-vuotiaaksi, joku nuorempi tulee kertoa, niin yleensä mitä tapahtuu on se, että mä oon sua vanhempi, mä oon nähnyt tämän maailman, sä et tiedä musta mitään. Et nyt mä en sano, että kaikki on tolleen, mutta yleensä veto auktoriteettiin, se on niinku vaikea saada, jos se on vähän kuin, miten mä selittäisin, niinku liima tai jotain. Et eka se on silleen helppo poistaa tällään, mutta ajan saatossa se kovenee, jossain vaiheessa se on mahdoton sillä, jopa mahdoton poistaa. Joo, kyllä. Se on oikeasti valitettava realiteetti ja moni lapsi tai yleensä se ongelma, missä menee, on koulutus aina. Koska tietämättömyys on kaiken pahan alku. Koska jos noin lapset olisi tiennyt, tiedätkö, alakoulussa opetetaan kaikki juttu, kriittinen ajattelu, tiedon lähteet ja tällään, mutta rehellisesti nelosluokalla se menee koulusta toiset läpi. Et sillä ala keskittyy ja kaikenlaista, tiedätkö, meininkiä menossa tälleen. Mut ei Suomessa, mä sanoisin sinänsä, että Suomessa ei ole annettu sellaista koulutusta, eikä tietoisuutta ole jaettu, mutta se on vaan, että se kohdanto-ongelma, että ketään ei jaksa oikeasti kuunnella sellaista. Että sitä on niin nähty, että moni nuori, mitä mä ainakin koen, jos on esim. Esim. Koulussa on joku teemapäivä, ja se on mielenterveyden teemapäivä, niin hyvin luultavasti moni suhtautuu, että jes, tänään chilipäivä, istuskellaan tälleen, sitten puhutaan jotain tälleen. Et se ei ole, ne ei ota sille niin tosissaan, mutta se on vaan vasta, että moni pitää oppia kantapään kautta, joka on silleen surullisen paljon. Mutta jos sä oikeasti opit tai otat sen asian ilman kantapään kautta ja oikeasti sovellat sen asian, niin sä oot niinku one step ahead. Kyllä. Et se on oikeasti vaikea juttu, mitä mä huomasin. Se on vaikea, kyllä. Okei, Allu, mulla on aikakauden kysymys. No niin, yes, let's go. Mikä, luuleeko sä, että TikTokissa, kun meillä oli tää TikTok-klippi, missä on väittely, että onko oikeasti TikTok-raja tai ikäraja hyvä juttu, kun Suomeen ehdotettiin sellainen, niin olisiko oikeasti hyvä juttu tai missä menee se raja? Niin, no siinä podcast-klipissä mä sanoin, että mä oon neutraali ja että mä en sano asiasta. Ja mä myös kysyin, että eikö se päde Australiassa. Kyllä. Niin, no rehellisesti mulla on siihen oma mielipide. Mun mielestä Suomessa pitäisi olla ikäraja, mutta ei ehkä suoraan silleen, että se olisi mahdotonta myöskään. Mä en osaa itse sanoa suoraan, mikä se paras vaihtoehto on, koska
sinänsä se voisi olla liian iso vaikutus, kun somet vietäisi tosta, vaikka sanotaan, no rehellisesti mun mielestä sitä pitää tiukentaa, että mun mielestä lapsilla ei kuuluisi olla vielä heti mitään somea, että oikeasti vasta kouluja, sit kun sä oot koulussa, niin sitä aikaa sitten, mutta sitä ei missään nimessä mitään puhelimia, ei missään nimessä. Tietysti puhelin voi olla johonkin, kun sä soitat, otat valokuvia, esim. Just vaikka ykkösluokalla mä näen ton just järkevänä, mutta ne ei tarvi somea mihinkään. Lapset voi kehittyä monella muulla tavalla. Mutta mä mietin, että missä kohtaa on semmoinen, että mä alan näkee, että on hyvä käyttää, että voi jo käyttää somea. Mun mielestä TikTokin kerran syystäkin on 13 just. Ja näin. Et mun mielestä 13, se on sinänsä ihan hyvä. Se voisi olla enemmänkin, mutta en mä tiedä. Se on niinku hämärä ajatus. Mulki on sellainen hämärä ajatus siitä. Joo, niin. Jos ne nyt jos Suomeenkin tulisi tää, että some kiellettäisiin alle 16-vuotiaalta, niin että jos tänne Suomeen tulisi ihan sama homma, niin siinä olisi tosi iso vaikutus oikeasti, koska nuoret turvautuu tähän ja kaikki näin. Ne turvautuu puhelimiin ja kaikkeen tähän, niin en mä tiedä. Kyllä ne löytää aina jonkun tavan silleen. Se ei olisi se mikään hyvä ratkaisu sinänsä, mutta myös mä oon sitä mieltä, että sitten täytyy päästä jotenkin eroon ja saada sitä vähennettyä, koska oikeasti tää on vaan siitä kysymys, haluatko sä elää sun elämää. Meidän elämä menee hukkaan, jos me oikeasti vietetään koko aika puhelimissa. Jep. Mun isä sanoi aina, tai sanoo joskus, tai muista, että sanoo, että jos joku äijä tai joku tyyppi ei pysty kontrolloimaan itseäsi, joku ylempi taho pitää tulla auttaa. Tää on just se keissi, mutta se on vaan miten sä lähestyt. Koska nuoret tiedät, että on kapinallisia, jos mulki vietäisi, mäkin olisin tehnyt, esim. Nyt jos sanotaan energiajuomat vierään, jengi menee tele, jengi löytää oma tavan. Samalla tavalla TikTokissa, samalla tavalla näillä mediassa, jos se pois jotain riippuvaista juttua, tai on joku asia, joka on oikeasti iso juttu elämässä, koska nuorilla TikTok on niinku niiden jalkapallomatsi, sanotaan, ennen kuin jalkapallomatsi ei katsoa paljon. Kello sun sanotaan, joo tänään jalkapallomatsi ei ikinä. Tässä loppuu, tässä menee poikki. Ketä ne otat tosissaan. Mutta mulki on tollanen hämärä ajatus. Mutta kyllä mä sanoisin kyllä, että se suositus on syystä toisesta 13. Mutta sitä pitää varmistaa. Kun tossa TikTokissa kuka vaan pystyy lataa. Siitä ei ole minkäänlaista varmistusta. Ja tietysti siinä on omia ongelmia. Että varmistus, kaikki turvallisuussyistä. Ja esimerkiksi sun henkkari, sä laitat johonkin AI ja jotain henkkaria. Sun tiedot kerätään. Joten se on oikeasti hankala. Mutta se ratkaisu ei ole missään nimessä, että viedään tosta vaan. Just näin. Et mä en tiedä, mitä Australiassa jengi pärjää. Ja ei me oikein tiedetä, kun me ei myöskään voida kuulla niistä. Joo. Ne on ihan hiljaa siellä, ne ei voi sanoa mitään. Ei, kyllä mä uskon, ne pyörittää jotain VPN tai jotain muuta. Niin. En tiedä, toi on oikeasti aika paha. Kyllä siinä olisi todella liian iso vaikutus nuoriin ja lapsiin, jos ne kiellettäisiin. Että se ei ole mikään oikea ratkaisu. Mutta en tiedä. Se on oikeasti surullista, miten tämä sosiaalinen media on muuttunut ja kuinka paljon se on hallinnassa nykyisessä elämässä, arjessa ja kaikessa. Mä itse just pyrin siihen, että mä en olisi puhelimella, jos ei ole oikeasti pakko. Mä välillä huomaan ja löydän itteni selaamassa TikTokia tuntikausia. Ja mä laitan siinä kohtaa heti puhelimen pois. Mulla on actually tapa, tai joku juttu. Tiedätkö sellainen appi, joka blokkaa ja kysyy koko 30 sekuntia, ennen kuin sä silleen muuttaat jonkun appin, niin se tulee joku 30 sekuntia, että sun pitää kirjoittaa syy. Et miksi, sitä kutsutaan. Tässä on free shoutout ScreenZen. ScreenZen on se appi. Jos te katsotte tän, ScreenZen on se appi jossain tässä. Mut please sponsoroikaa. Ei, mut se on vitsi hyvä appi, ne ei ota mitään maksua tai mitään. Ja ainoa maksutapa tai mitä ne pyytää joskus sillä suosittelee on, että sä ostat niillä kahvi tai jotain. Et se on oikeesti silleen underrated. Oikeesti? Oikeesti, joo. Alus mulla oli jotain ongelmia sen kanssa, mutta kyllä ne sille updateili, sille päivitteli ja tälleen, ja nyt se on oikeesti hyvä. Et sitä mun suosittelen, jos te pääsitte tähän asti. Joo, menkää ihmeessä kokeilemaan tätä sovellusta. Joo, mutta se on totta, että se on äärimmäisen vaikea kontrolloida. Kyllä. No mä itse on kyllä, mä en ole ollut ikinä sellainen lapsi, että mulla on ollut
että mä olisin ollut laitteriippuvainen tai ollut laitteet pelaamassa tai mitä sellaista. Mä oon just tehnyt kaikkea muuta, että kaikkea mun luovuut käyttänyt, mä oon leikkinyt ja mitä vaan. Niin mulla ei ollut sitä ongelmaa. Et vasta varmaan 13-vuotiaana mä aloin yläkouluaikana katsoa enemmän ruutua. Mut mulla ei ole mikään pahin tilanne, mut kyllä mä todellakin tarvii itekin sitä vähentämistä. Siis siis sun aika oli oikeesti hyvä aika. Mä personally, mä en sanois mitenkään, mutta sillä mä aloitin 10-vuotiaana. Mä olin oikeesti sillään intohimoinen pelistä. Mä rakastin peliä, mä pelasin tabletilla tälleen. Mut kyllä mä myönnän, että mulla oli oikeesti silleen riippuvuus. No pleikas, mä lanitin Forttia tälleen. Se oli, tiiäks, kaikki lanitti ja tälleen, se oli iso juttu silloin. Et mulla oli sellaisia ongelmia silloin, mut mä olin junnu, en mä silleen miettinyt paljon, mut nykyään kun mä kasvasin, niin mä tuhlasin Forttiin 7 vuotta, 8 vuotta. Nyt kun mä jälkeenpäin katson sen, oliko se worth it? Ei missään nimessä. Älkää tehkö sama virhe. Moni ihminen, kenen kanssa mä pelaan, on ihan shokissa, kuin hyvä mä oon. Oikeesti. Mut mä oon silleen, tiiäks, se ei oo yhtään sen arvosta, että se on pahin karhupalvelus, mitä sä voit tehdä. Joo. Mä sain hyviä muistoja, se oli oikeesti kiva, mut kaikessa oma rajassa. Mä lanitin varmaan 9 tuntia putkeen tai jotain, niin älkää tehkö niin. Joo, älkää tehkö missään nimessä. Ja kun lapsuus ja nuoruus on muutenkin niin lyhyt aikaa, niin se pitäisi oikeasti nauttia kokonaan. Se on tärkeää, että ei olisi just kännykällä, kun sulla ei tule oikeasti tehty mitään. Yeah. Mä oon nyt itse 16, niin no mun mielestä mä oon tehnyt paljon oikeasti. Ja mulla on myös paljon edessä. Niin mä just pyrin siihen, että mä nautin jokaisesta hetkestä. Ja mä teen myös tällä hetkellä jo asioita, mistä mä tuun kiittää myös vuosien päästä ja nauttimaan vuosien päästä. Toi on oikeesti hieno mentaliteetti. Monelle puuttuu pitkäjänteisesti, silleen pitkällä aikavälin, että sä katsot asiat pitkällä aikavälillä. Että jos mä teen tän nyt, mitä tää vaikuttaa. Moni vaan silleen kännykkäkoura silleen ei mieti, se on automaatio, se on se vaara juttu. Et sen kun saa rikottua, se on siinä. Sä et katso, sun pitää suhtautua puhelimella tähän, että se on ase. Vaikka mä en pysty silleen tappaa ketään, mä tapaan mun aivot tai muiden aivot. Mä muistan meidän matikaope sanoi jossakin, jos sä kuuntelet tää, shoutout sulle, 9-luokan matikaope, ja sanoi jotain, että joko sä oot puhelimen, no en mä muista niitä termejä, mutta sama mitä mä selitin, että joko sä oot sen orja, tai sä oot sen hallitsija, niin on mieluummin se hallitsija, sen sijaan, että se orja. Se mentaliteetti kokonaan puuttuu monelta. Mä olin itse silleen, mä en ikinä miettinyt tolla tavalla, joten toi oikeesti muutti mun ajatusmaailmaa. Toi on hullu. En mäkään kyllä ajatellut. Jep. Koska loppujen lopuksi kaikki on jollekin asialla orja. Tykkää tai ei. Esimerkiksi tykkäät piirtää. Ja no sinänsä silleen, jos sä mietit, kaikilla on jonkinlainen riippuvuus. Jos mennään oikeasti silleen itse asiassa. Mut sä tiedät mitä mä meinaan. Että kaikilla on joku juttu. Ja tää on pahin juttu, mitä sulla voi olla. Joo. Tosta täytyy päästä eroon. Toi tappaa meidät kaikki tää. Siis tää oikeesti, mä muistan, mä tein jonkun challengein 2 viikkoa Nokialla. Se oikeesti muutti mut. Mä heitin tän pois. Mä laitin johonkin silleen lokero tai mikä onkaan. Laitin kiinni. Aivan missä otin Nokia. Se oikeesti, mä sain silleen reality check. Et koko ajan mulla on automaatti, mä otan kännykän, mä katon. Sitten tää on Nokia, ei mulla olekaan. Ainoa mitä mä pistän soittaa, vaan soittaa actually. Ja viestitellä. Tota täytyy oikeesti testaa. Siis vitsit. Mä en vaan tiedä missä kohtaa, koska mulla on niin paljon tekemistä somessa. Ja tää on vähän paha juttu just. Et on tällaista, että oikeesti on niin monta tärkeät asiaa tollasessa. Mäkin otan tän nyt käteen. Ota kunnia. Niin, kato nyt tätä juttua. Tässä on sun kaikki elämä. Niin. Sä oikeesti haluat käyttää koko elämän tän kanssa. Tässä voi pelaa, katsoa videoita,
käytössä mitä vaan sä haluat. Mut kuitenkin, niin syy, miksi mulla olisi vaikea kokeilla on just se, koska mulla on somessa niin paljon asioita. Mun täytyy selaa kaikki viestejä, Whatsappissa, Snapchatissa, sit on niitä ihmeellisiä striikkejä. Sit mulla on just TikTokissa, kun mekin tehdään videoita, tulee ilmoituksia. Niin, ja mulla ihmisenä kuitenkin, koska mä koko ajan mietin asioita ja jos mä tiedän, että mun saattaa tulla viestejä tai ilmoituksia, niin mä monesti tsekkaan koko ajan. Niin se olisi tosi paha kokeilla tätä haastetta. Ja siksi tää onkin niin vaarallinen, tämä juttu tässä. Joten mä pistän sen syrjään. Ja mä en halua miettikään. Ehkä mun pitää heittää toi kännykkä oikeesti. Tosta pian roskiksi. Niinpä, roskikseen vaan. Ei, mut toi on oikeesti tärkeä juttu. Ja tota ne haluu, jos sä mietit, että sä mietit. Sulla on ne kaikki asiat, mut somessa, jotta sä selviydyt, on, että sä oot tietoinen mitä sä teet. Silleen mindful. Et sä mene automaatiolla, sä oot tietoinen, mistä tällä hetkellä, mikä video mä katon. Monella pyörii vaan autopilotilla. Joo. Et mä ite syyllistyn tähän. Mut nyt kun sä laitat, jos sä nyt yrität sanoa itsellesi, että mä katon kaikki jutut läppärillä versus kännykällä. Kännykällä sä voit heti mennä, sä voit katsoa. Kännykkä on niinku vertaisi, sä menet metsään ilman karttaa. Et läppärillä kun sä menet, sä oot silleen, ainakin mun kohdalla. Mä tiedän mitä mä teen, se ei oo niinku, sä voit eksyä vaan. Et yhtäkkiä sä oot opiskelemassa, yhtäkkiä sulla on, seuraava sekunti sulla on anime käynnissä. Mitä mun piti tehdä? Mut kännykäs, se ei oo silleen, se on full tab, sä näet koko jutun, se vaihtuu niin nopeasti, se menee vaan autopilotille. Ja se syynä myös, että kännykkä on ollut meidän koko elämä. Mut mä tykkään siitä, että esim. Läppäreit tai tietokoneet, ne oli ainoa tapa silleen tehdä asioita ennen. Että sä menet silleen tietokoneen paikkaan, joo mun pitää tehdä tällaista kouluduunia, mun pitää tehdä tällaista. Ja sen jälkeen sen ulkopuolella ei ollut mitään muuta. Joo. Mut tota ne haluu oikeesti silleen Niinpä, niin sitä ne haluaa. orjuuttaa sut. Kyllä, just näin. Mulla on sulla tähän loppuun vielä 2 hyvää kysymystä. Okay. Eli jos mietitään vuotta 2015, niin jos sä voisit jonkun asian tuoda takaisin siitä ajalta, niin mitä sä toisit, jos sä mietit sitä nykyaikaa? Ja sit vielä toinen tähän perään, että kumpi yleisesti oli parempaa aikaa, 2016 vai 2026? Itse asiassa joo. Jos me mietitään nyt realistisesti 10 vuotta sitten oli 2016, niin mieti siitä ajasta. Yhden jutun mitä voisi tuoda takas olisi, että junnuilla ei oo saatavuus nettiin yhtä hyvin pääsy. Kun silloin netit maksoi paljon, ainakin missä mä olin, ne tyypit, ne lapset, niillä ei ollut nettiä. Hyvin monellekin ei olekaan. Ja sitten se oli aika uusi juttu. Et ton mä toisin takas, että junnuilla ei ole pääsyä välttämättä jossain 11-10, silloin leikki-ikäisenä. Että oikeesti leikkiä pitää hauskaa, että luo ne temaattisen muistokset. Koska moni mieti, kun surullista se on, monella, no nämä uudet generaatiot, niillä ei ole mitään sillä muistoksia välttämättä. Ja niillä on vaan scrollauksia tälleen ja pari kertaa kaverikaan läpsyteltiin tehdä läppää tälleen, mutta ei sillä ole tänään me mentiin Allunkaan johonkin, me pyöräiltiin, me menattiin kaatuu, mutta sitten joku random ihminen ilmestyi, me luultiin, että se oli Killer Clown, me juostiin täysillä. Ai että Killer Clown, no se oli 2016 muuten, sen mä haluaisin takas. Mut siis joo, todellakin oikeesti. Ei vitsi. Ja sit sun toinen kysymys oli, että 2016 vai 2026? 100% 2016. Joo, sama täällä. Siis se oli ihan parasta aikaa. Siis mä en edes tiedä mikä voi olla näiden nykyisten lasten se tuleva nostalgia. Jos miettii meidän nostalgiaa ja meidän hyvät muistot, kaikki tää, mikä voi olla niille se? Onko se oikeesti joku tung sahur, joku 6-7 tollanen? En mä voi ottaa tosissaan tota ajatusta. Ei voikaan. Sillä nyt meitä vanhemmat miettii samalla tavalla, niin sit se on vaan luonnollista. Ei jengi miettii. Koska meidän brain rot 6'9", 360 no scope ja tällaista, niin mitä meitä vanhempi miettii, että näille ei oo muistoi. Te ette tiedä näitä OG-muusikkoja ja tälleen. Mitä te teette? Te olette koko ajan pelaamassa. Aina silleen luonnollisesti tää luonnonkulku menee tälleen. Mut miten mä silleen ite sanon, en mä ikinä voisi nähdä. Joo. Ja on rehellinen. Jos me mietitään, että tällä hetkellä lapset, niin sit kun niitä nuorempia on,
Niin mikä voi olla pahempaa kuin 6-7 enää? Toi oli se pahin. Oota kunnes joku niin hullu AI-juttu tulee. Joo, mä en edes halua tietää. Siis AI on toinen juttu, mistä mä en halua tietää oikeasti tulevaisuudessa. Se pilaa kaiken. Meidän täytyy jossain itse jaksossa vaikka puhua tekoälystäkin. Jep, jos te haluatte, että me puhutaan tekoälystä, kommentoikaa. Et me aletaan puhua siitäkin myös. Toivottavasti. Toivomuksien mukaan. Ikinä ei tiedä, jos tämäkin video on tehty tekoälyllä. Se on muuttunut niin paljon. Eiks niin? Jos te huomaatte jotain eroa, kommentoikaa. AI vai real? No miten mä? 100% 2016 kyllä. Se on 100% parempi aika kuin tää. Kieltämättä se on niinku... Sä vertailet Prime Ronaldo ja joku random pelaaja. Et se ei oo väitettävissä. Just näin. No niin, me päästiin nyt vihdoinkin jakson loppuun ja tää merkkaa sitä. Ja Kiitos kun te katsoitte tämän videon ja me ollaan Real Talk Cast.